valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Lähtölaukku numero 5 Look of Love. Se on nopeasti ravilla, mutta ulkoradoilla laukkaa myös 9 Vanilla Birdland. Kärkeen juoksuradalta 7 Esther von Pentze. Sen kantaan 6 Papa Corleone. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Kärkikaksen takana kolmantena 1 Swagman, neljäntenä sisärataa 3 Hope Eden. Hylätään 9 Vanilla Birdland, Seppo Markkula, pitkä laukka. Hylätty numero 9. Hope Edenin rinnalla toista rataa ensimmäisenä 4 Immortal 8, Moonlight River on sisärataa seuraavana. Sen rinnalla toisena toista rataa 5 Look of Love, avaus puolikassa 16,5. Takasuralla laukkaa pahoin 2 lyöttensä Love Gossip ja jää muista. Siellä on numeron 5 Look of Love takana puolestaan 12 Over Fun Match. Sen takana 10 Get Going Gold ja tätä seuraa 11 Lolo Lee. Kärissä jatkaa 7 Esther von Pentze. Sen sisäpuolella laukkaa turvakaistaa pitkin hylätty. 9 Vanilla Birdland pääsee nyt ulkoradoille. Näin kaadutaan etusuoralle. Ja kärjessä jatkaa siis 7 Esther von Pentze. Sen nimiin 1000 metrin väliajaksi saadaan 17.0. 18 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 6 Papa Corleone seuraa johtava. 1 Swagman on kolmas sisällä. 4 Immortal on toisella ensimmäisenä takana. 5 Look of Love. 3 Hope Eden neljäntenä sisärataa pitkin. 3 sulkona 12 Over Fun Match. 4 sulkona 10 Get Going Goldie. Ollaan tälle karteessa 800 metriä matkaa maaliin. 11 Lolo Lee tulee sisärataa viimeisenä. Viidennessä sisällä on 8 Moonlight River, pääporukon on tavoittanut 2 löytensä Love Gossip. Viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja 7 Esther von Pentze on johtanut koko matkan. 6 Papa Corleone jatkaa sen takana rinnallaan 4 Immortal. Kolmas puolikas mennään aikaan 19,0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 5 Look of Love kiriin ja toisesta ulkoa kolmatta rataa pitkin. Saa kirissä penänsä numeron 12 Over Fun Match. Kärjessäkin lisää vauhtia 7 Esther von Pentze. Johtaman takana jatkaa 6 Papa Corleone. Toista rataa näiden rinnalla 5 Look of Love. 4 Immortal ei pysy enää tämän kolmikon tahdissa. Kiritiloja on saanut myös 1 Swagman, mutta kärkikolmikolla on hyvä vauhti päällä. Loppusuoralle kartuu ensimmäisenä koko matkan johtanut 7 Esther von Pentze. 6 Papa Corleone on edelleen sen takana. 5 Look of Love on kamppailussa kakkossijoista ja ulkoa tulee 1 Swagman. Ykkösenä jatkaa 7 Esther von Pentze, kun on 50 metriä matkaa maaliin. Sitten tiukkaa vääntöä tulee kakkossijasta. 5 Look of Love pinnistä kakkoseksi, kolmannesta tiukkaa numeroiden 1 ja 6. Välillä ykkönen on 7 Esther von Pentze. Viimeiset 500 metriä aikaan 16.5. Toisen lähdön esittelyyn aikaa 9 minuuttia. Defilering om 9 minuuttia. Etusuoralle on saapunut esittäytymään tämän illan ensimmäinen voittaja, 4-vuotias Tamma, numero 7 kilpailut Esther von Pentze, joka ottaa tässä uransa avauskilpailussa komean voiton tuloksella 17.5. Hevosen ovat kasvattaneet päiviä Simo Korvonen omistaa von Pentze Oy Pieksämäeltä. Pasi J. Rytkönen valmentaa, Antti Teivainen ohjasti. Lämpimät onnittelut. Ja ensimmäisen lähdön tulojärjestys on 7-5-6. Shufem 6, Ordingsfeld Imol, Lop et.